Ja mennään pykälään 10, konsernipalvelujen palvelualueiden muutos. Ja kaupungin valtuuston päätösehdotus on sivulla 23 ja se koskee kahta johtosääntömuutosta. Näin ollen liite, joka on teille kaupunginhallituksen kokouksen jälkeen päivitetyssä muodossa toimitettu, on ohjeellinen liite. Ja aineisto on varsinaisesti siinä sivulla 23 päätösehdotuksessa. Ja tästä keskustelua ja valtuutettu Pohjola. Niin, arvoisa puheenjohtaja, haluan vielä jatkaa tuosta puheenjohtajan käyttämästä puheenvuorosta siinä mielessä, että siellä kaupunginhallituksessa kävi nyt niin, että ne ei ole kirjattu ihan tänne tekstiin sillä lailla, kun kaupunginhallitus näistä asioista sanoo. Ja se oli aika kummallinen asia, että siellä nimettiin tämän kansainvälisyyden ja EU-politiikan osalta työryhmä lokakuuhun ja sitten kuitenkin täällä tästä saa sen käsityksen, että olisi jo niitattu tänne laatikoihin nämä asiat. Ja siksipä on tärkeää, että nämä asiat on sitten kaupunginhallituksen käsissä jatkossakin. Ja että tätä liitepaperia ei pidä lukea, niin kuin, että se olisi näin juuri päätetty. Selvä. Ja valtuuston osalta kuitenkin päätös koskee siis kahta muutosta siihen kaupunginhallituksen johtosääntöön. Ja näistä ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, niin päätään keskustelu ja päätösehdotuksen mukaisesti.